Niin, ollaan menossa naapuri-isänän kanssa. Isäntä on kuskina, minä olen kyytissä, niin uimaan tuonne samaan paikkaan, missä talvella tai keväällä. Se oli, oliko se huhtikuun puolta perään, niin kun käytiin luistelemassa. Niin. Mennään sinne nyt uimaan. Vesi voi olla kyllä kylmä kuin mikäkin. Kerran katsoa. Joo. Se on niin syvää, että se on. Niin. No niin, saa nähdä miten käy. Selvitäänkö pois. Täällä näkyy meidän biitsi. Vastarannalta voi hypätä, jos on rohkia. Pelastu rengas on tuota siinä. Tämä ei uppu. Nyt on pakko uija, kun se on tuolla. Niin on. On pakko mennä nyt hakemaan sen. Talviturkki heitetty tälle kesä. Naapuri-isäntä on tuolla. Tuolla noin. Jos se kävisi hyppäämässä, saa nähdä, miten käy silloin meidän pelastusrengas mukaan. No niin! Siellä naapuri-isäntä kikkailee. Sinne se hyppäs. Joo. On kyllä mahtava uimapaikka, että minäkään olen tiennyt tätä kuin pari vuotta varmaan, vaikka tämä nyt on ollut täällä. Ja kylällä ei varmaan moni edes tiedä, että täällä on tämmöinen. Vesi oli lämpimämpää, mitä luulin. Luulin, että täällä olisi aivan jäätävää, mutta aivan huippulämmintä ja kirkasta on. Ja tuolta tosiaan pystyy hyppimään, että kun tuota 5 metriä tuota ihan kallion päältä hyppää, niin sieltä ja on monta metriä vettä alla, että, mutta tuolla keskempänä ei yllä jalat pohjaa, että mutta tässä viettää tämä ranta tasaiseen tuonne, mutta pienemmätkin pystyy täällä uimaan taas huono. Joo, pikku kiviä on tuossa rannasta varovasti kun menee, mutta oli kyllä ekaa kertaa kävin täällä uimassa, ja tämähän on se toinen hieno paikka. Toinen lampi, missä ei luisteltu. Että me niin. Luisteltiin silloin tuolla tuon takana, että varmaan sielläkin pystyy uimaan, mutta tässä nyt on tämmöinen ranta, mistä pääsee nätisti tänne.